jak to války co je minut. A boha! Mitä nää matkaa täällä? Juoppo! Juoppo sikaa! Juoppo! Kase! Tämä ei suhina, kun on kuuluu mitä? Kase! Mitä? Kase! Kase! Hele, mikä taas on, kun onko tässä sikaa herää? Mitä helvettiä tämä? Tuolla ja yritti vasta yhdä. Hän kahto vastaan taistelee. Hän on ylivoimainen. Mikä helvetti? Tommonen. En tuolta ei pidä. Hei! Mä lähden vielä. Niin, anarkisti. Perenluovuttajien kukaan saa kaupan päälle, joka pistää kurkkuus. Hyvä, se hullu lähti jonnekin pois. No niin. Eipä oo enää. Nyt, rakkaat ihjakten ystävät, aion demonstroida, kuinka joku pitää tappaa. Se pitää tulla suoraan sydämestä tähän maailmaan. Siinä hyppi. Tuu ulos.
tänään liikkeelle ees. No, päästä tänään nämä liikkeelle. Sattu ulos! Kaikki nämä täällä vähän sekaisin taas. Ootapa mua! Otetaanko reitin ajalle? Ei soita. Eikö 5 tuntia? Joo. Oh. Sanotaan, kun on tää käsikipi. Varmaan. Katsotaanko TV:tä? Kun on käsikin semmosessa. Kun on selätty vaan demoneista. No ei, siellä demonihommia on. Huhhuh. Mukaan. Eli jos Helenien työvoimatoimistoon ja heidät ton tukan takia eliminoidaan heti työsaantimahdollisuuksista, niin se on aikamoista arkipäiväfasismia, ekkotekoja sinne. Ei kovasti elänä. Ei täällä ole heidän haltena film. Puhelvikaa, ruotsit. No ei tuotakaan nyt ei jaksa katsoa. Rauhoitu. Jaha. Joka lauantai järjestettävät torit Oulussa, torimarkkinat, Kalahallin lähellä ovat joutuneet keskeytymään, koska Oulussa on liian paljon työttömyyttä ja fuutsareita. Mitä tuo tekee tuu? Puolivälikonkaan järjestökioski on ryöstetty. Ryöstäjänä on toiminut Kukkosen Pete. Oho, oli demoni. Joku toinen konsortti. Mitä vittua nää sillä kyynää saatana? Joo, siellä länttipää on kaverina, joo. Itse oot saatana mikä simpanssi, ota paska! Voi helvetti! Voi helvetti! Sit noin tyhmän näköistä äijä fransois! Voi vittu! Mukaan, ei mitään oo sinulle. No ei. Ei oo mitään. Ei sulle... mitään, ei syy. Sulee se suukin joskus. Ei, eikä synttäri. Ei. Mikä tää on? Mene pois siitä, heti. Sä pääset puutoihin. Siunatko on tuo trumo? Ah, vettävää.
Okay.